Kaksimoottorinen, kaksijalkainen Universal 3 sähköpöytä on tarkoitettu 120-200 cm pitkille kansille. Sähköpöytää saa vakiosäätimen lisäksi myös muistipaikallisella säätimellä. Vakiosäätimestä nostetaan tai lasketaan pöytää sekä tarvittaessa nollataan moottorit. Pöydän moottorien nollauksen tarkoitus on asettaa pöydän kaksi moottoria samaan tasoon, mikäli moottorit ovat jumiutuneet. Pöydän moottorit nollataan säätämällä pöytä ensin ääriala-asentoon. Sen jälkeen painike päästetään irti ja alaspäin painiketta painetaan uudelleen pitämällä se pohjassa, kunnes pöytä nytkähtää. Digitaalinäyttöisessä muistipaikkasäätimessä on vakiosäätimen toimintojen lisäksi kolme muistipaikkaa eri korkeuksille. Korkeus säätyy portaattomasti nuolipainikkeilla. Halutun korkeuden muistiin tallennus tapahtuu valitsemalla nuolinäppäimillä ensin haluttu korkeus. Tämän jälkeen painetaan säätimestä löytyvää S-painiketta, jolloin näyttöön tulee S-kirjain sekä vaakaviiva. Tämän jälkeen painetaan haluttua muistipaikkaa, jolloin näyttöön syttyy viivan tilalle valitun muistipaikan numero. Pöydän voi asettaa muistipaikkaan tallennettuun korkeuteen painamalla ja pitämällä pohjassa muistipaikkaa, kunnes pöytä saavuttaa tallennetun korkeuden. Pöydän moottorien nollaus tapahtuu laskemalla pöytä ensin ääriala-asentoon. Tämän jälkeen painetaan ja pidetään pohjassa nuoli alaspäin painiketta. Kunnes näytössä vilkkuvat nolla numerot muutaman kerran ja pöytä nytkähtää hieman. Pöydän moottorien nollauksen tarkoitus on asettaa pöydän kaksi moottoria samaan tasoon, mikäli moottorit ovat jumiutuneet. Universal 3 pöydissä on törmäyssuoja. Törmäyssuoja estää pöytää laskeutumasta liian alas, mikäli pöydän alapuolella on jokin este. Esteen kohdatessaan pöytä pysähtyy ja automaattisesti korjaa asentoaan ylöspäin.